fotosuutteja kotiseudulla ja ensimmäinen osa. Tervetuloa kaikki messiin. Ja alue on tällä kaudella jäätävän iso. Meillä on 16 Satakunnan eri kuntaa ja kaikkien niiden kylät ja kaupungin osat. Ja se mikä sieltä nousee, niin me mennään sinne kuvailemaan. Ja nyt lähdetään sitten ottamaan ensimmäistä lappua tuolta boksista ulos. Ja sieltähän meillä nousee ensimmäinen lappu. Heitetään se tuohon ikkunalaudalle ja katsotaan mihin mennään. Elikkä Kallion korpi ja Huittisiin heti, eli maakunnan rajalle. Niin kauas kuin pääsee. Ja tässä samalla kun ajetaan Huittisiin, niin haluan kiittää suuresti viime videon vastaanottoa. Se oli aivan huikeeta. Siinä on nyt 95 000 näyttökertaa ja teitä tuli vuorokauden aikana noin 500 kappaletta lisää seuraajia. Aivan huikeeta. Ja tosiaan kaaviin lähdetään sitten 1000 seuraajan spessussa kuvailemaan. Mutta nyt autoparkkia kohti Kallionkorpea. Tervetuloa Kallionkorpeen Huittisiin. Kuten saatoitte jo ehkä huomata, niin tämä ympäristö tässä on kovin metsikköistä, eli aika luontokuvapainotteinen on sitten tämä reissu. Ja tästä ensimmäistä kuvaa, näin ensimmäistä kertaa tänä vuonna koivun lehdet, niin päätin saman tien ottaa kuvan, koska se on aina ihana näky keväällä, kun koivuun tulee lehdet. Seuraava lokaatio löytyi aika läheltä, nimittäin löysin tämmöisen kivan kiven, missä oli paljon muurahaisia, niin päätin siinä sitten ottaa muurahaisesta kuvan. Silleen oikein niin kuin pyrin semmoiseen lähikuvaan muurahaisesta. Katsotaan mitä tuli. Näette kohta lopputulokset ja ei muuta kuin viimeisellä lokaatiolla. Viimeistä lokaatiota etein pienen tovin, mutta sitten mä löysin tommosen kivan kaksiosaisen kiven, minkä läpi saa otettua tommosesta koivusta kuva. Ja sitten jälkeenpäin muokkasin se vähän vielä silleen, että tuo olisi tommonen kullan kimeltävä tuo kivi tossa. Ja hei, tässä tämän päivästä kuvat. Kiitos aivan älyttömästi, että katsoitte videoja. Mä nähdään ensi kerralla. Moikka!